Avaus tapahtui suuressa salissa, jossa muutoin järjestettiin vain erityisen juhlallisia tilaisuuksia, kuten promootiot tai juhlaillalliset korkeiden vieraiden kunniaksi. Nyt siellä oli vain 50 katselijan rinki, tohtoreita, maistereita ja sellaisia ylioppilaita, joilla lopputentio häämätti. Aiemmin oli kutsuttu myös muiden tiedekuntien opettajia ja rehtori ennen muita, mutta nyt kun rehtorina oli tsekki ja vieläpä betlehemiläinen, jätettiin nuo kaikki kutsumatta. Keskelle kateederia, siihen missä tavallisesti istui kunniavieras tai väitöstilaisuuden puheenjohtaja, oli nyt pystytetty hirsipuu. Hirsipuussa riippui sen tuntemattoman naisen ruumis, vaikkei hän ollut rikollinen, vaan luultavimmin rikoksen uhri. Mitään ei ollut hänen kehoaan peittämässä, ja havaitsin oppineiden herrojen pään nyökytyksissä tyytyväisyyttä, kun nainen oli niin nuori ja ruumis hyvin säilynyt. Hirsipuusta oikealle istui ammattiylpeyttä uhkoen tohtori Matthias von Altenhof, kunnianarvoisa tiedemies, tuolloin iältään jo lähellä 70. Hänellä oli edessään avattu kirja, ja kuten nyt tiedän, se oli Mundinuksen anatomia, jonka olin kerran ohimennen nähnyt isällänikin. Vasemmalla seisoi kirurgi Konrad, hänelläkin yllään juhlapuku, kaikkien ammattitunnusten kerran. Kirurgin tehtävänä oli vastata siitä, mikä tehtäisiin veitsillä, sahalla ja pihdeillä, sillä kunnianarvoisa tohtorikaan ei voinut itse koskea ruumiiseen, ja käytti tarvittaessa esittelemiseen ja yleisön huomion kohdistamiseen pitkää keppiä. Vaikka kaikki lampettien kynttilät oli sytytetty, oli kateederille pantu vielä 4 ylioppilasta, käsissään monihaaraiset kynttilän jalat lisäämään valoa. Yksi heistä pyörtyi saman tien, kun kirurgi ensimmäisen kerran upotti veitsen ruumiiseen, vaikkei sieltä tullut vertakaan. Hän ei suinkaan ollut ainoa, joka pyörtyi tai joutui sydämen heikkoudesta poistumaan salista niiden 3 päivän aikana, jonka dissektio kesti. Kirurgi aloitti vatsaontelosta, jonka hän avasi muutamalla taidokkaalla viillolla ja siirtäen syrjään nahan ja rasvakerroksen, joka sitä peitti. Ensinnäkin tulee ruumiin avaus aloittaa nopeimmin pilaantuvista kehon osista, ja toiseksi sijaitsee vatsassa kaikkein alin, vegetatiivinen elämä. Mutta uskon, että meistä, jotka ensimmäistä kertaa todistimme tällaista toimenpidettä, oli tämä vaihe kaikkein järkyttävin. Minusta tuntui melkein uskomattomalta, että ihmisen sisikunta oli niin samanlainen kuin eläimen. Toki tiesin jo, että ihmiselläkin on vatsa ja suolisto, mutta oli sittenkin aivan eri asia nähdä ne siinä silmiensä edessä ja selvästi tuntea teurastamon haju. Se oli jotenkin ihmisarvon vastaista. Ihminenhän sentään on luotu itsensä Jumalan ulkonäön mukaiseksi. Minua ei rohkaissut eikä lohduttanut edes tohtori Matthiesin viisas selostus siitä, kuinka tarkoituksenmukaisesti ihmiskeho ja sen yksittäiset osat on luotu, ja kuinka ne kaikki ovat korkeampaa tehtävää varten, koska en osannut niin hyvin latinaa. En tajunnut sitäkään, että koko hänen esityksensä enemmänkin kuului dialektiikan ja logiikan alaan, kuin olisi avuksi ja ohjeeksi tuleville lääkäreille. Taitavasti kirurgi erotti kehon elimen toisensa jälkeen, pitäen niitä aina korkealla kaikkien nähtävinä. Mitä tohtori Matthias siinä yhteydessä puhui, sitä saatoin vain aavistella. Ja ajattelin katkerana, että kaikki salaisuudet jäivät minulle yhä paljastumatta. Välistä sanoista, jotka osasin, saatoin silti päätellä, että tärkeimmät elimet olivat tiettyjen planeettojen vaikutuspiirissä. Ja se sentään lohdutti minua, koska en uskonut tämän pätevän eläimen. Ei tapahtunut sitä, mitä olin eniten pelännyt,
Kukaan ei tunnistanut sitä naista, ja pian oli unohtanut pelkoni. Pääsin myös nopeasti yli alkujärjestyksestäni, ja mitä pidemmälle dissektio eteni, ja mitä enemmän kehon salaisuuksia tuli ilmi, sitä kiihkeämmin halusin nähdä ja kuulla lisää. Ensimmäisenä päivänä käytiin läpi vatsa- ja rintaontelo, ja toisena päivänä kirurgi Konrad otti esiin sahan ja avasi kaulon. Se oli korkeimman elämänvoiman, psyykkisen hengen asuinpaikka. Sieltä se levittäytyi hermoja pitkin koko kehoon. Ja saimme myös seurata sen teitä, samoin kuin olimme seuranneet animaalisen ja vegetatiivisen elämänvoiman teätä valtimoissa ja laskivoissa. 3. päivälle oli jäljellä vain luuranko, joka viimeisenä säilyisi muun ruumiin hajotessa. Ja kuitenkin tämä osa ihmiskehoa oli niin tarkoitukseton, ettei sille ollut edes omaa planeettaa. Sillä ei ollut paljoakaan tarjottavaa lääkäreille, vaan se kiinnosti enemmänkin kirurgeja. Mitä saatoin oppia tuosta kaikesta? Tuollaiselta siis näytti ihminen, kaikki ihmiset, mukaan lukien kuninkaat ja keisarit. Tämä ensimmäinen tietämykseni teki minut joksikin aikaa surulliseksi. Ja kuitenkaan en olisi ikimaailmassa vaihtanut sitä